että sulle ei ole välttämättä hyvä bikini fitness, vaan se olisi parempi body fitness kilpailija tai ehkä wellness fitness kilpailija. Niin se saattaa kuulostaa monille ja jopa mullekin vähän semmoiselta, että aha, niin kuin, kyllä. Tajun kyllä ne erot, mutta ymmärrän, että kentällä tavallaan ollaan vähän niin kuin, että no mä vaan haluaisin kilpailla. Tiedepuisto-podcastissa pääset kuulemaan inspiroivia yritys- ja henkilötarinoita, joita yhdistää intohimo, määrätietoisuus ja palava halu kehittää omaa tekemistä. Myös paikallisuus eli lahtelaisuus on vahvasti menossa mukana, kun pureudumme kotikaupungin monipuolisiin tapahtumiin ja kuumiin puheenaiheisiin asiantuntijoiden kanssa. Mun nimi on Jesse Reponen, tervetuloa tälle matkalle. Tervehdys rakkaat kuulijat, se on aika potkasta taas Tiedepuisto-podcasti käyntiin ja nyt mennään jo jaksossa numero 60. Tämäkin jakso on yhteistyössä Lahden tiedepuiston ja Visit Lahden kanssa luotsaamaa urheilumatkailu-teemasarjaa. Pakko sanoa, että mä itse tästä jaksosta äärimmäisen innoissani, oonhan itsekin kuntosalia harrastanut yli 20 vuotta. Fitnessurheilun parissa on tänä päivänä arviolta noin 90 000 harrastajaa, ja aktiivisia kilpailijoitakin on yli 2000. Nyt lähdetään ottamaan selvää, mitä se fitness oikein on ja minkälainen on lajin päätapahtuma Lahdessa pidettävä NFE eli Nordic Fitness Expo. Tervetuloa vieraaksi lajin pioneeri ja uranuurtaja KP Ourama. Kiitos. Hei, mitä sulle kuuluu? Ihan jees, tässä on enää 3 viikkoa taas 28. Nordic Fitness Expo, niin aika rutiinilla menee, mutta kuitenkin paljon pikkudetailejä, mitä pitää tehdä ja aina kaikki asiat muuttuu pikkasen, että kiva aikaa eletään just tällä hetkellä. No voin kuvitella ja varmaan niin kuin lajin piirissähän on tällä hetkellä aika paljon kuhinaa niin kuin joka puolella, niin varmaan tuo semmoisen oman säväyksen siihen tekemiseen. Joo, varmaan mä oon aika paljon kyllä niin kuin linnoittautunut tuohon kotipuoleen, että mä en hirveästi silleen niin kuin katsele kuhinoita tai kuuntele niitä, että tästä tehdään ihan omassa kuplassa tätä duunia. Ja se on hyväksi havaittu metodi. No niin, tietenkin sosiaalista mediaa on pakko seurata ja itsekin päivittää sitä NF:n puolesta, mutta muuten silleen niin kuin on aika silleen sopivasti ulkona, että pystyy keskittyä työhönsä, että ei ole liian paljon niin kuin tavallaan siellä sitten kentällä mukana. No just näin, kyllä. Eli jättää sen sinne muille hommiksi. Joo. Hei sä oot ollut tosi pitkään lajin parissa, niin miten sä oot alun perin päätynyt niin kuin kuntosalimaailmaan ja kuntosalille? Ihan silleen vaan, että mä olin joskus vuonna 80 loppuvuodesta tai jotain siinä paikassa, 4. päivä lokakuuta, ihan tarkka päivä tuli mieleen, niin mä olin Saksalla uimahalliin ja sitten mä olin, mä olin 17 ja sitten mä olin aika huonossa kunnossa siihen aikaan ja siksi mä kävin uimassa melkein joka päivä ja mä kuulin sellaista kilinää ja kolinaa jostain, sitten mä mietin vaan, että niin tuolla on varmaan kuntosali. Sitten ei mitään muuta kuin laitoinkin teepaidan päälle, kun oli ollut jumppatunti ja sitten menin sen saliin ja sitten kun mä avasin oven, mä ajattelin, että ei jumakauta, että siellä on mun vanhat kaverit Anttilanmäeltä. Mä asun silloin Liipolassa, että oltiin muutettu 76 sinne. Niin mun vanhat kaverit, niin kuin, Kuosmasen Juha ja sitten Leskisen Kari ja ne oli vaan, että moi KP ja moi. Sitten ei muuta kuin mitä täällä tehdään ja sitten ne alkoi niin kuin näyttää mulle ja siitä se alkoi sitten, että hyvin yksinkertaisesti tämän kokoinen huone kuin tämä studio tällä hetkellä. Tämähän on ihan valtava iso studio tietysti, niin kuin, mutta niin kuin siitä lähtien ihan tehtiin tosi alkeellisia juttuja, mutta joku siinä vaan oli sitten sellainen, mikä jäi sitten kiinni ja itsepintaisesti on pysynyt ainakin jollain tavalla mun elämässä nyt. Eli aika hyvin pitkään on kyllä mennyt, kymmeniä vuosia. No yli 40 vuotta kuitenkin, 43 vuotta tulee nyt lokakuussa. Kyllä. No niin, tosi mahtavaa. Se on hienoa, että löytyy aina joku sellainen intohimo, mitä lähtee sitten tekemään. Joo, on tietenkin vähän muotoutunut tässä ajan mittaan, että on tullut paljon erilaisia juttuja, mutta edelleen sellainen kiinnostus niin kuin tavallaan, pystyykö mä tekemään ton ja miten tämä, jos tätä vipua kääntää, niin mihin tippuu sitten ja nouseeko ylös hissiä, kun painaa niin kuin ylös nappulaa ja kaikkea siis tällaiset. Se mielenkiinto tekemiseen on silti säilynyt ihan samanlaisena, vaikka ei se olekaan sitä, että pitäisi voittaa maailmanmestaruus jossain. Niin kuin, että se on vaan tietyllä tavalla jalostautunut toisenlaiseksi. No just näin. Kyllä muuttaa muotoaan, mutta pysyy kumminkin mukana. Kyllä. Hei sä oot itse ilmeisesti kilpailut kanssa aikanaan.
No toi oli sellainen, kiitos oikein paljon, että kiva, että kaikki saa tietää. Joo, yhden kerran joo. Se oli, tai oikeastaan 2 kertaa, että se oli ensimmäinen ja viimeinen kerta. Okei, no niin. Mä en tiennyt silloin, että se on niin kuin viimeinen kerta, mutta ilmeisesti se on kyllä nyt varmaan, kun just sulla on 60 juhlajaksoa ja mä täytin just 60 maaliskuussa, niin eiköhän tämä ala ole pulkastaa se, että yhteen kilpailuun jäi vuonna 1983, mutta se oli hyvin, hyvin tärkeä kilpailu monella tavalla silleen, koska se avasi tavallaan mulle lisää sitten niin kuin tätä latua tähän hommaan ja opin tuntee taas vähän lisää ihmisiä, jne, kaikki johti kaikkia ja sitten mä lopuksi tässä näin tällä hetkellä. Joo, no miten sä luulet, tämä laji on kumminkin siitä sun kilpailusta kehittynyt aika paljon tässä vuosien saatossa, niin tai voidaan kohta mennä vaikka tarkemmin sen kehityskaareen, miten se on ollut. Mutta mua kiinnostaa ehkä sille vähän sitä historiaa mennään sen verran, että miksi Lahti on niin kuin tavallaan kova juttu ollut täällä fitness- ja kehonrakennuspiireissä? No oikeastaan ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että mä nyt satun asumaan täällä ja sitten me vuonna 1984 perustettiin Kuntosali Lahtipodi-niminen tuohon Moisionkoto 6 siihen keskustan tehdastaloon ja sieltä sitten alkoi tulemaan niin kuin kaiken näköisiä kavereita siihen ympärille ja ne oli harvinaisen toimeliaita kavereita ja heidän kanssaan sitten alettiin puuhastella kaiken näköisiä juttuja. Nyt se puuhastelu on sitten niin kuin tätä, mitä me nyt tällä hetkellä tehdään. Eli että siitä on semmoinen 5, 6, 7 kaveri on edelleenkin mukana niin kuin tekemässä NFA:tä niin kuin tälläkin hetkellä. Joo. Se on niin kuin hienoa, että kun joku sanoo, että on saanut niin kuin elämän ikäisiä kavereita, niin kyllä mä voin sanoa, että ne on mulle ihan älyttömän tärkeitä tyyppejä. Ilman niitä niin ei tästä yksin olisi tullut ikinä yhtään mitään. Joo, se on niin kuin luonut niitä ystävyyssuhteita, se koko asia siinä kyllä. välillä. Ja nyt se yhdistää meitä sitten sillä tavalla, että me aina pohditaan kaikki juttuja ja välillä heitetään kaiken näköiset pulssittiin niin kuin muuten, mutta sitten silleen, että se koko ajan se punainen lanka on se, että miten me saadaan niin kuin hoidettua tämä ja tämä tilanne. Kyllä. Joo, tuo on hauska kuulla vähän, että miten Lahti näyttäytyy tavallaan Suomen kartalla jonkun asian tiimoilta, ja tässä on yllättävän kova ollut niin kuin aina. Joo, kyllähän täällä oli ennen, niin kun me alettiin tekemään, niin olihan täällä ihan niin kuin voimannostoa, tosi paljon haaran taitoja, monet muut niin kuin nostivat Lahden Atomissa niin kuin painonnostoa ja voimannostoa, että kyllähän täällä on niin kuin aina ollut tietynlaista perinnettä tähän hommaan, mutta tämä on nyt varmaan kaikki, jotka katselee ja kuuntelee tätä podcastia, niin ymmärtää, että Lahti on aika keskeisellä paikalla, joten tämä on niin kuin siinä mielessä niin kuin naks, kaikki sattuu kohdilleen. Just näin. Siis mulla on itselläkin, niin kuin, mulla on tavallaan lähtenyt saliura Lotilan koulun salilta aikanaan. Et mun ukki kävi siellä silloin niin reenasi voimannostoa juuri. Ja sen jälkeen samaan aikaan ja sen jälkeen mun isä kävi siellä reenaamassa voimannostoa. Mä itse aloitin tuon painin niin kuin siellä painisalilla ja siitä sitten pikkuhiljaa näin, mitä siellä tehdään ja touhutaan ja siellä rupesin käymään sitten. Tavallaan sieltä on niin kuin mulla se lähtenyt. Joo, silloin kun mä kävin siellä Saksalan uimahallissa, joku sitten sanoi, että Lotilassa on painonnostajia. Ja sitten mä ajattelin, että no piruviekö täytyy mennä katsomaan ainakin sinne, ja tuotiin reenikassin mukaan. Ja sitten mä avasin, kun siinä oli sellaiset portaat ylös sinne että on varmaan vieläkin sama paikka. Ja sellainen pitkänmallinen sali, niin kuin missä onko se 2 vai 3 huonetta? 3 huonetta muistaakseni, mutta ei keittiön. Niin, kun mä avasin sen ulko-oven, niin mä olin silleen vähän, että voi perkele, tuli väärään paikkaan. Siinä oli nimittäin taitohaara, joka painoi 140 kiloa, niin kuin ihan valtavan kovassa kunnossa. Ja sitten oli toi Erolan Ola, joka oli vastaavanlainen sellainen niin tosi iso voimannostaja. Niin sitten niiden välistä menin siitä. Mä voin kuvitella nyt, että kuinka joistain niin kuin nuorista tuntuu, kun ne näkee jotain isompia kavereita ja hyväkuntoisia. Mutta läpi täytyy aina mennä, ei koskaan saa kääntyä takaisinpäin eikä epäillä sitä, vaan että mennä siitä välistä ja nousta ne portaat ylös ja mennä sinne, niin silloin tavallaan sä oot voittanut itsesi. Kyllä. Joo, se ehkä tämän päivän jos ajatellaan niin kuin salikulttuuria, niin se oli vähän omanlaissa kyllä se Lotilan koulun salimeininki, että se oli sitä aikaa. Se oli ihan hyvä aikaa ja se on, niin kuin kaikki niin jalostuu siinä ajan mittaan. Just näin. No hei, mennään vähän tonne Nordic Fitness Expoon, eli 7.–8.10. on nyt tänä vuonna kyseinen tapahtuma. Minä vuonna tämä oli ensimmäisen kerran Suomessa? Tai Lahdessa oikeastaan. No joo, mutta mä kerron ihan nopeasti tällä. 96 niin kulttuuritalolle, kun oltiin tehty jo melkein 15 vuotta oltiin tehty jo kilpailuita
muita kilpailuita kaiken näköisiä. Niin 96 tehtiin kulttuuritalolle ja mä sitten jotenkin ajattelin, että pitäisi saada tänne jotain tämmöisiä messuosastoja tai tällaisia. Ja sitten mä laitoin vain julisteeseen, että Fitness Expo, että fitnessmessut. Ja sitten oltiin Kultsalla siinä 3-4 vuotta ja sitten Helsingin messukeskus otti yhteyttä, oltiin siellä pari vuotta ja sitten mä olin pikkasen puu ja kuoren välissä, mitä tehdään ja sitten mä kävin läpi näitä eri kaupunkeja, niin kuin Helsinki, Tampere, Turku, mitä näitä nyt oli tässä näin. Ja sitten vaan kaikki niin kuin tuntui hyvältä. Niin kuin ensinnäkin se, että miksi me ollaan Lahden messuilla edelleen, johtuu siitä, että siellä oli mahtava henkilökunta. Ne otti todella hienosti vastaan ja Jyri Peemille edelleen kiitollinen siitä, että hoitanut kaikki tämän ajan niin kuin mielettömän hienosti näitä asioita. Ja se oli siinä. Ja sitten tietenkin se läheisyys, että ei tarvitse lähteä joka kerta niin kuin aina jostain niin kuin vetää 250 kilometriä jonnekin, niin helppous. Ja sitten se, että se niin kuin sen yksinkertaisuus kokonaisuudessa. Joo, me käytiin sitten, tuli vähän semmoinen, että mitäs nyt tehdään, tuli 2010 ja 2011 tuli semmoinen kokeilu Helsingin Finlandia-talolla, mutta se oli marmoripalatsi, me palattiin niin sanotusti Peltihalliin, eli messukeskukseen, ylpeästi voin sanoa sen. Ja sitten tuli semmoinen ajatus jossain vaiheessa taas, että kun tekee jotain asiaa, niin jossain vaiheessa aina alkaa tavallaan tuntua pikkasen semmoiset monotoniselta se homma, että pitää saada repästyä jotain juttua. No mä repäsin uuden kerran sitten, että mä sain Turun kaupungin kanssa, juteltiin mielettömän hienoa väkeä kaikki siellä ja sovittiin, että Expo siirtyy vuonna 2020 sinne ja on siellä 3 vuotta. Kaikki niin kuin hommat hoidettiin niin kuin pitää. Ja niin lähdettiin toivekkaasti siihen, mutta maaliskuun 12. päivä tulikin sellainen, että eipäs lähdetäkään oikein mihinkään enää kunnolla, kun tuli korona. Mutta me saatiin pidettyä kuitenkin niin kuin se tilaisuus siellä Turussa yhden kerran ja sitten me tultiin niin kuin taas takaisin Lahteen. Joo. Ja kiitos siitä entiselle kaupunginjohtajalle Timoselle. Just näin. Joo, onhan tämä Lahdessa semmoinen tavallaan, minkä jo itsekin niin kuin skenessä kumminkin, tai aika paljon skeneä seuranneena, niin se on semmoinen pääjuttu tavallaan, mikä on. Tai onhan Lahdessa kun anteeksi Suomessa muitakin tämmöisiä niin kuin isompia fitness-tapahtumia, Classic Fitness, mikä on keväällä, ja sitten syksyllä on taas NFV. Niin tavallaan, onko ne 2 semmoista niin kuin ne on pääkilpailut, joo. Eli niin kuin keväällä karsitaan EM-kilpailu ja sitten tässä Expossa karsitaan sitten niin kuin MM-kilpailu. Niin. Siinä on se funktio. Niin kuin. Joo, just näin. Joo, luin sun kirjoittaman kirjan, mikä tuli nyt tässä ihan viime vuoden puolella julkaistiin, eli 30 vuotta fitnessurheilua Suomessa. Joo. Ja siellä oli monta kertaa mainittu nämä just MM-kilpailut Santa Susannassa. Joo. Niin eli sinne siis karsitaan Fitness Exposta. Kyllä. Joo, okei, just näin. Sekin on ihan mielenkiintoinen historia varmaan sillä tapahtumalla, mutta ei mennä siihen nyt tässä podcastissa, se on varmaan oma juttunsa. No mites paljon on kävijäodotus nyt tälle vuodelle NFV:n? No joo, mä en oikein silleen niin lähde tuossa spekuloimaan, koska se on vähän semmoista niin kuin tavallaan itselleen riman laittamista. En sano sitten, etteikö rimaa laittu korkealle, mutta se on vähän semmoista, niin kuin, että mitä jos voittaisit lotossa. Kyllä. Totta kai mä toivon, että sinne tulee paljon väkeä, niin kuin siinä on aina tullut. Meillä oli varmaan maailman suurin fitnessalan tapahtuma korona-aikaa 6500 kävijää, mikä oli silloin todella paljon. Ei se Amerikassa pystytty Mr. Olympiassa samaan määrään. Mutta lähdetään ihan realistisesti, sanotaan, että semmoinen 10-15 välillä, niin sitten mä aika aamu hirveästi hutiin. En mä usko, että se on ihan 15, mutta sanotaan niin kuin siinä paikkeilla suurin piirtein. Viime vuonna oltiin siinä 10 tienoilla, mutta oli kuitenkin sellainen pieni koronapeikko vielä päällä ihmisillä, varsinkin firmoilla, jotka eivät pystyneet niin kuin, miettimään eteenpäin, että tuleeko tauti jatkumaan vielä sitten syksyllä ja sitten ne ei lähtenyt mihinkään messuille ja se vaikutti tietenkin taas kokonaistilanteeseen ja, totta kai. Ja siihen yleiseen pöhinään. Just näin. Nyt on kaikki niin kuin taas ok. Näinpä. Joo. No mitä kaikkea messuilla nyt sitten on? Siellä on niin kuin erilaisia tietenkin fitnesskilpailuja, mutta on myös oheistoimintaa, messupuolta ja muuta, niin avaa pikkusen, mitä kaikkea? Joo, siellä on totta kai pääroolissa on nimensä mukaan niin kuin fitness 2 lavalla ja ihan non-stoppina voi sanoa, mutta siellä on sitten niin kuin monta sellaista erilaista pienempää lajia, tai pienempää, mutta kuitenkin semmoisia harrastelajeja, missä niin kuin myöskin kilpaillaan, sanotaan tällainen toistovoima penkkipunners, missä niin kuin tehdään omalla painolla
toistoja ja sitten on niinku se on Suomen toistovoima niinku penkki ry ja sitten tai voimapenkki ry niin tarkalleen. Ja sitten Suomen leuanveto, eli he pitää sitten semmoisen, niillä kaikilla on sellainen 34-neliöinen tila, missä ne pitää kilpailuita ja sitten siellä voi kokeilla kaikki. Siellä on Suomen leuanveto tosiaan, sitten siellä on Suomen kädenvääntöliitto, sitten siellä on pole dancing ja sitten tämä lahtelainen KTM kuntokeskus, niin tämä kuntokeskus KTM järjestää sitten hauiskäännön Suomen mestaruuskilpailu, joka on tavallaan sellainen niin kuin leikkimielinen, mutta oikeasti se ei ole leikkimielinen. Monet treenaa ihan sitä varten ja tällä hetkellä niin kuin tämä tämmöinen hallitseva mestari 2 vuodelta muistaakseen on toi Tiihosen Jere Lahtelainen. Ja sitten siellä on muistaakseen, mä en muista mikä siellä, yksi laji nyt on jäänyt silleen niin kuin, tämä nolo, mutta joskus on nolo ja sille ei voi mitään, mutta kuitenkin siellä on paljon sellaisia, esimerkiksi kädenvääntö tuntuu kauheasti semmoiselta pubilajilta ja semmoiselta, että siellä on isot ajat niin kuin vääntää kättä kyllä, siellä, kyllä. Mutta tuolla messullahan se onkin ihan toisinpäin. Siellä on niin kuin naiset tulee niin kuin kaveriporukassa ja ne katselee silleen, että mielenkiintoista. Ja sitten ne alkaa niin kuin nämä kädenvääntöliiton niin kuin nämä asiantuntijat, niin, että haluatko se kokeilla? No en mä nyt tiedä. Kokeile vaan. No, jos nyt kokeilet, tuleeko Lissu vaikka mua vastaan vaikka, ja sitten ne on siinä, ja yhtäkkiä niin kuin 5 sekuntia ne on ihan tosissaan siinä hommassa. Ja sitten tulee joku toinen, että hei mä otan sua vastaan, ja sitten taas tulee, niin kuin, että se tulee hyvä turnaus kaveriporukassa. Ja kyllä. Se on jännä, koska kädenväännössähän ei pysty niin kuin satuttamaan itseänsä, niin jos vääntää ihan miten sattuu jossain pubissa. Mutta silloin kun siinä on penkki ja siinä on asiantuntija tuomari, mikä katsoo, niin silloin ei tule mitään sellaisia. Totta kai jos sulla on just leikattu olkapäin, joo, kyllä. mutta se kannattaa varmaan mainita. Ja sitten sama leuanvedossa, se on jännä homma. Että kun siellä on leuanvetotanko, ihminen kävelee ohi ja katsoo sitä tankoa tälleen, ja sitten se niinku, en tiedä mitä siellä mielessä tapahtuu, mutta jotenkin se haluaa vaan hyppää siellä, alkaa vetää leukoja. Ja sillä tavalla niin kuin monet haastavat toisiaan siellä, ja se on aika kiva aktiviteetti, just tämä hauiskääntö, ja sitten pole dance tuntuu, tämä tankotanssi tuntuu niin kuin vaikealta jutulta, mutta siellä on kuitenkin ihmiset, jotka on niin kuin asiantuntijoita, ja ne näyttää, mitä siinä kaikkea voidaan tehdä, ja sitten sellainen joku ensikertalainenkin sekin voi hallita jonkun tempun, niin sitten se vaan, että vau, että niin kuin pystyy menemään ympäri vaikka sitä tankoa silleen, että se tuntuu kivalta. Kyllä. Että sä voit löytää uusia harrastuksia. Sitten siellä on tietysti näitä messuosastoja, joilla sitten on taas erilaisia tämmöisiä alojen asiantuntijoita ja tämmöisiä niin kuin tunnettuja urheilijoita niin kuin ainakin lajin piirissä. Ja voi olla, että siellä on sitten niin kuin ihan niin kuin koko kansan tuntemia urheilijoita. Niiden kanssa voi jutella treenistä ja ruokavaliosta, kaikista tällaisista, ja ne on varmaan niin kuin kiinnostuneet neuvomaan. Just näin. Ja sitten meillä on sellaisia seminaareja, semmoisia lyhkäisiä seminaareja, mikä on niin kuin käsittelee ihan ravintoa ja reenaamista, semmoista ihan basic meininkiä. Toihan on just sen, kun se tavallaan se ilmapiiri luo sen fiiliksen siellä, ja sitten kun sä meet sinne mukaan, niin sä saat helposti niin kuin heittäytyä tavallaan siihen. Kyllä itsekin oli varmaan just, olisiko ollut just Turussa varmaan NFS, kun oltiin käymässä silloin joitakin vuosia sitten, niin just siellä oli vaikka tämä hauiskääntökilpailu, niin sitä se oli pakko mennä siihen ihan kylmiltä vähän muutama lämmittely niin, siinä. Joo, mä tiedän joo, mutta se vetää puolensa. Kyllä. Se on silleen, että perhana kyllä mäkin pystyisin katsoa, että tollainen tyyppi vetää noin monta, että kyllä mäkin, kun siinähän tehdään niinku puolet omalla painollaan, ja naiset tekee muistaakseni, onko se 25% vai 30%. Samuli Koutejoki, joka on kuntokeskus KTM:ltä, niin hän on siellä tuomarin, hän tietää säännöt, mä vaan järjestän tapahtuman. Just näin. Mutta siellä just, se on innostavaa niin kuin se, ja sitten kun ne kaikki ne lait on siinä yhdellä sivulla ja ne on niin kuin sellainen, sä voit koko ajan katsoa mitä tapahtuu ja kaikkea, niin se antaa tosi paljon sellaisia hauskoja virikkeitä. Kyllä. Ja varmaan monet, niin kuin, jotka tulee sinne ihan vaan, että kunhan nyt lähdin käymään, niin sitten ne alkaa miettimään pikkasen omaa tilannettaan sellainen, että voisi oikeastaan niin kuin käydä tuolla noin. Tai sitten, että kun menee kauppaan, niin ajattelee, että mä otankin ton tuotteen mieluummin. Hei, silloin me ollaan onnistuttu tässä hommassa, että me ollaan pystytty niin kuin aktivoimaan ihmisiä jollain tavalla tekemään asiat niin kuin hiukan paremmin, terveellisemmin ja sitten silleen niin kuin enempi ajatellen. Kyllä. Se on iso juttu kuitenkin pidemmän päälle. Joo, toi messupuoli on varmasti tosi upea siellä ja kannattaa jo ihan niin kuin senkin takia tulla käymään sinne, vaikka itse kisoja niin menisi katsomaan, niin sen messupuolelle edes pyörimään. Kyllä. No miten sitten tämä kisapuoli? Mitä kaikkea
siellä on? Tietysti kaikki nämä fitnesslajit on varmaan mukana, mutta onko niinku SM-kisaa vai mitä kisaa siellä on? Hyvä kysymys, koska mä aloin miettiä, että jos mun pitää kaikki lajit alkaa sanomaan, se on sama kuin yleisurheilussa, niin siinä menee aikaa. Kyllä. Mutta siellä on tietenkin tämä fitness SM-kilpailu, joka on niinku, se on SM-kilpailu karsinta MM-kilpailuihin tietysti, ja se on perinteinen. Ja sitten meillä on Nordic Cup, joka on niin kuin tämmöinen Pohjoismaiden sisäinen mestaruuskilpailu. Se oli ennen Pohjoismaiden mestaruuskilpailu, mutta se meni liian tekniseksi se homma ja semmoiseksi viime vuonna esimerkiksi. Niin mä päätin, että hei, let's make it more simple. Että tehdään vähän yksinkertaisemmin tämä juttu, että ei hitsata liikaa niin kuin pikkujuttuja, että tehdään tästä kivaa. Ja siellä on varmaan 400 kilpailijaa sielläkin suurin piirtein, 350, niin en ainakaan liioittele. Ja sitten sit siellä on junioreiden ja mastersien MM-karsinta ja sitten vielä niin sanotusti sokerina pohjalla, vaikka se on lauantaina kello 14, niin ammattilaiskilpailu bikini-fitnessissä. Ja siellä tulee kaikki maailman parhaat, jotka kilpailee. Sitten seuraavana viikonloppuna Arnold Schwarzenegger järjestämässä Arnold Classicissa tuolla Madridissa, Espanjassa. Okay. No niin, eli lajia on kyllä monia. Joo. Tai oikeastaan kilpailuja on monia. 4 eri tasoa kilpailua. Joo. Ja meillä on 2 eri lavaa sitten. SM-kilpailu, Nordic Cup bikini ja sitten tämä ammattilaiskilpailu pidetään päälavalla, jonne sitten on niinku erillinen lippu. Ja sitten messulipulla pääsee näkemään kaikki muut jutut, paitsi niinku näitä pääkilpailun tai päälavan kilpailuja. Aivan. Varmasti on makea tapahtuma tulossa, niin kuin hyvä meininki, voisin kuvitella. Että. Joo, jotenkin niin kuin, nyt kun on 3 vuotta eletty semmoisessa niin kuin kurissaan nuhteessa niin kuin K-sanan niin kuin kanssa, ja nyt on sellainen, että on vähän vapautuneempi olo niin kuin itselläkin, koska tietää, että siellä ei sitten tule pahat avisedät ja laita hommaa kiinni. Kyllä, just näin 2 päivää ennen tapahtumaa. Niin. Joo, kun se oli aina mahdollista, että se on aika jännää tehdä sitä juttua. Mutta jännä, että yleensä niin kuin meillä kaikilla, niin kukaan ei enää muista, että mitä tapahtui 2 vuotta sitten. Me ollaan vaan, että oli kurjaa, mutta ei muista kuinka kurjaa. Kyllä, se unohtuu kumman nopeasti. Mut se on hyvä, silloin ihmisen mieli on terve. Se on totta, hyvä pointti. Eli kaikki 7.–8.10. niin tervetuloa Lahden messukeskukseen NFE-tapahtumaan. Kyllä. Hei, mennään pikkusen vielä fitneksen maailmaan tässä podcastissa. Tämä on sellainen tosi kiinnostava aihe kyllä ehdottomasti ja kumminkin pitkät historiat lajilla Suomessakin jo tähän päivään mennessä, niin miten tämä, pystytkö sä yhtä avaa, että mistä tämä laji niin juoltaa juurensa, että miten tämä on lähtenyt varsinkin Suomessa kehittymään pikkuhiljaa? No lähdetään silleen, että niin kuin tämä juttuhan on lähtenyt siitä, kun oli semmoinen kilpailu Amerikassa 30-luvulla kuin Mr. America. Ja siihen sitten jotkut niin kuin änkäsivät tämmöisen Miss America-kilpailun, mikä nyt vieläkin on niin kuin edelleen aika iso kilpailu. Että siitä tulikin, niin kuin pikkusiskosta tulikin sitten hallitseva kuningatar, niin kuin, että se on niin kuin iso. Mutta otettiin naiset mukaan sillä tavalla aluksi niin kuin kauneuskilpailuna ja sitten 60-luvulla oli pikkasen enemmän tämmöistä aktiviteettia. Naiset vähän reinasi jossain tuolla Kaliforniassa esimerkiksi ja Suomessahan se oli ihan täysin miesten juttu. Kuntosalit oli pelkästään miehille tarkoitettu ja sitten joskus sanotaan, että siinä 70-luvun lopussa, 80-luvun taitteessa, niin naiset alkoi pikkuhiljaa käymään kuntosalia ja 80-luvun alussa alkoi sitten täällä Suomessakin tulla ihan erikseen naisten saleja, jotta naiset uskalti mennä. Ja nyt se on mennyt siihen tavalla, että naisia reenaa paljon enemmän niin kuin kuntosalia kuin miehiä. Kyllä. Ja näin on ihan hyväkin vielä sitten. Ja sitten taas täällä Suomessa, niin meillähän nyt oli ihan äärettömän hieno alku. Meillä on meidän hallituksen, Suomen Fitness-urheilu ryn hallituksen jäsen Kike Elomaa, varmaan aika monet tuntee, niin kuin, jos ei välttämättä ihan niin kuin fitnesslajien kehorakennuksen puolelta, mutta ainakin kansanedustajan 3. kauttaan kuitenkin on tällä hetkelläkin eduskunnassa, niin Kikehän avasi sitten niin kuin portit ihan joka paikkaan ja meni ympäri Suomea varmaan 20 vuotta, kunnes sitten niin kuin, vähän alkoi tekemään toisia juttuja ja nyt on eduskunnassa ollut tosiaan jonkun aikaa. Kikelle suuri kiitos siitä, että tämä on niin kuin tiedostettu, että naiset on alkanut treenaamaan. Ja sitten kun naiset on alkanut treenaamaan, niin siitä tämä homma on muodostunut, että tulee sellainen paine, että halutaan tehdä vähän paremmin, vähän enempi, olla johtotähtiä.
Ja sillä tavalla sitten tämä juttu on kehkeytynyt. Tämä alkoi silleen, että mä aloin niin itse miettiä, mä olin Manhattanilla 91 vuonna yhteen kilpailuun niin kuin sitä kaverin kanssa, se kaveri oli valmistautumassa ja mä katsoin niin kuin yhtä semmoista lehteä, kehorakennuslehteä, siellä oli niin kuin fitness, semmoinen kilpailun, semmoinen raportti siitä kuvia. Ja sitten kun kaveri jotain murahti, mä katsoin telkkariin, se tuli ESPNltä, tuli niin kuin sama kilpailu. Ja mulla oli sellainen 1+1 on, ei se on 3, eli Suomi. Ja sitten mä niinku aloin niinku tietoisesti niinku miettimään sitä juttua, että entäs jos Suomessa menisiköhän tämmöinen läpi, kun suomalaiset oli siihen aikaan yli 30 vuotta sitten aika semmoisia ujoja ja vähän heikkoja lähteä mukaan, että me oltiin vähän semmoisia niinku syrjään vetäytyviä. Ja niin kuin sanotaan, että ollaan vieläkin, mutta ei nyt niin kauhean paljon enää. Niin mutta ei siinä sitten jossain vaiheessa rohkein, niin sitten sanoi kaverille, että hei, että pistetäänkö tämmöinen kilpailu pystyyn, että lähettekö mukaan. Ja no ei siinä paljon emmitty, että lähdetään mukaan. Ja se oli vähän vitsiä alun perin. Ei nyt vitsi, mutta semmoinen, että niinku, mä yritin niinku tavallaan manipuloida, tehdään tämmöinen kilpailu, niinku, että miksi. No joo, no tehdään tällainen. 2 päivää sen jälkeen me oltiin ihan tosissaan tekemässä sääntöjä siihen. Ne säännöt on suurin piirtein samat kuin nykyäänkin, ihan tuolle karkeasti ottaen. Ja sitten ei mitään muuta kuin omalta salilta vaan kysymään sitten tyttöjä, mitkä oli paremmassa kunnossa, että Haaviston Niina, Annika Rouvinen, Riitta Koukkari, you name it, Jankalle Hikoiset, lähdetkö kilpailuun? Niin sitten me selittiin juurta jaksaa. Ja sitten kun mä kirjoitin silloin Podauslehteen aika vakituisesti, niin sitten mä kirjoitin, että täällä uusi kilpailu on tulossa ja siinä oli puhelinnumerot, kun ei ollut mitään sähköposteja. No sitten puhelin alkoi soimaan ja sieltä soitti joku sitten Tampereelta, joku soitti jostain Rovaniemeltä ja kaikille sanottiin, että joo, meillä on 18 kilpailijaa jo, hirveätä valetta. Niin loppujen lopuksi meillä oli 18 kilpailijaa. Se oli tosi makea juttu, että silleen niin pienellä vedättämisellä niin ekaksi saatiin pystyyn se homma ja sitten saatiin sen kilpailijat ja sen jälkeen se lähti sitten itsekseen toimimaan, että sitä tarvitsee enää sitten niin kertoa tämmöisiä valkoisia valheita, että tämmöinen jokaisella lajilla on aina oma syntyhistoria, mä luulen, että se on Suomessa tämä. Tosi mielenkiintoista niin kuulla näitä. Sanoitkin, että niin kuin kriteerit on aika samat vielä tänäkin päivänä, tai ne niin kuin säännöt on aika samat. No joo, kyllä. Miten sä näet sitten niin kuin arvostelukriteerit ja painotukset on ehkä muuttunut tässä kummiskin, niin, vai onko muuttunut? Niin tavallaan, että arvostetaanko vähän eri asioita kuin silloin 80-90-luvulta niin tänä päivänä? Mä luen tällä hetkellä semmoista kirjaa, mikä on niin kirjoittu Helsingin olympialaisiin saakka, eli niin olympiakirjaa. Ja siinä on ihan hyvin kaikki lajit tällaiset, niin kuin, että miten esimerkiksi pikajuoksu on kehittynyt, että aluksi ne lähti niin kuin silleen, että ne lähti pystyssä, ja sitten ne oli sellaiset kepit, minkä päällä ne lähti, niin kuin, ja erilaisia tyylejä kaikkea. Sitten oli aluksi niin kuin oli ratojen välissä oli semmoisia niin kuin nauhoja, jotka oli suurin piirtein yhtä leveitä kuin nykyään radatkin. Ja se lähti kehittymään siitä, ja ennen juostiin jollain tavallisella kengillä, kun ne sitten aina kehityttiin. Eli sama juttu fitnessissä kuin kaikissa muissakin laissa, hiihdossa, autourheilussa ja kaikissa muissakin, niin mennään enempi ja enempi detaileihin, ollaan tarkempia, treenataan enempi ja enempi sitä, tätä ja yksityiskohtaa, koska se on tavallaan se pääjuttu. Just näin. Ja sillä tavalla saadaan sitten niin kuin se laji alkaa kehittymään, ja kaikki lajit menee ihan samalla tavalla, että jalkapallossa, jääkiekossa koko ajan tulee uusia sääntöjä, kun huomataan, että hei, me ollaan tehty vähän tyhmästi tämä, että ei saa taklata sinne, ei saa taklata tänne, mutta toi on ihan ok. Tai mikä tahansa, että saa juosta vapaasti, mutta sitten kun juoksee liian paljon niin kuin kentällä, niin sitten se onkin niin kuin paitsio. Totta. Se on ihan, joka laji kehittyy ja hyväkin, että kehittyy, koska se suunta on yleensä aina sitten se, niin kuin, mikä ihmisiä enemmän vetää sen lajin pariin. Ja kyllä. Sehän siinä on tarkoitus kumminkin, että yhdessä päässään tekemään asioita ja liikkumaan. Joo. No sitten hei, vähän pakko kysyä myös lajiliitoista, kun tämäkin on aika semmoinen, on erilaisia lajiliittoja fitneksenkin ympärillä, niin pystytkö vähän avaa, että mitä kaikkea tässä niin kuin on ja mihin lajiliittoon nyt niin kuin, esimerkiksi NFE kuuluu? No, NFE ei kuulu mihinkään lajiliittoon, se on niin kuin tavallaan tapahtuma. Mutta Suomen Fitnessurheilu ry kuuluu semmoiseen kuin International Fitness and Bodybuilding Federation. Eli IFBB. Joo. Ja IFBB:ssä se on niin kuin varanalaista toimintaa ja kova pyrkimys jossain vaiheessa päästä olympiakomitean niin kuin tavallaan jäseneksi sinne. Mehän ollaan Suomessa kyllä niin kuin täällä jo niin kuin SFUn puolesta ollaan niin kuin jäseniä, mutta niin kuin koko ajan yritetään niin kuin tehdä paremmin ja
tämä on vähän tämmöistä niin kuin lifestyle-sporttia, että tästä ei niin kuin kukaan lähde tekemään ihan silleen niin kuin hulluna aluksi. Mutta että se mieltyminen siihen, että sä olet urheilija, niin se on ehkä jollekin pikkasen sellaista hankalaa. Kun ne tekee sitä sen takia, niin kuin nykyään paljon Insta-hommat ja kaikki nämä sosiaalinen media, niin halutaan tuoda itsensä esille. Tämä on niin kuin tavallaan tietyllä tavalla valitettava juttu, mutta sitten toisaalta taas niin kuin, siinä on hyvät ja huonot puolet kaikissa asioissa. Kyllä. Ja sitten taas, että me tehdään tätä niin kuin sillä pieteetillä, että niin kuin yritetään saada sitten niin kuin urheilijat urheilijoiksi. Ja kaikki tämmöinen, niin kuin, meillä on ollut antidoping-sopimus entisen niin kuin ADTn kanssa, nykyisen SUEKin kanssa vuodesta 1995 lähtien. Joo. Ja miten se niin kuin tavallaan sitten lähti niin kuin liikenteeseen, miksi me päädyttiin sen ratkaisuun. Meillä oli 30-40 kilpailijaa muistaakseni siinä vuonna tämmöinen kokous niin kuin ennen kilpailua edellisenä päivänä. Me kysyttiin, kuka haluaa, että on doping-testit? Käsi ylös. Kaikki nosti käden ylös. Ei me tarvinnut tehdä hallituksessa mitään päätöstä. Se oli kenttä halus, me ollaan toimittu sillä tavalla. Just näin. Joo. Nythän on tullut, tai lajejahan on tosi paljon mukana nyt tänä päivänä fitnessurheilussa. On sekä naisten että miesten puolella niin hirveästi niitä on bikini fitnessä ja fysiikkasarjoja sun muita, niin miten sä näet tämän kehityksen, että onko lajeja jo pikkuhiljaa, tai onko suunta oikea, että niitä tulee niin paljon vai pitäisikö ehkä olla jotenkin erilainen se lajikriteeristö? Just taas kuummeli Suomesta erittäin hyvä kysymys. Joo, kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin on hyvä, että ihmisillä on erilaisia niin kuin muotoja tehdä kaikki, esimerkiksi hiihto, vapaatyyli ja perinteinen tai mäkihyppy, niin kuin, tai sitten esimerkiksi yleisurheilussa eri matkojen juoksuhommista, erilaisia heittohommia, erilaisia hyppyjuttuja, että se on ihan hyvä. Mutta just se, että miten tavallaan saada kentälle niin kuin ymmärrys siitä, että mikä on mitäkin lajia, niin se on aika vaikea tehtävä, kun on kaikki tapahtunut noin 15 vuoden sisällä. Et kun tässä oli alun perin semmoinen fitness, missä oli vain vapaa-ohjelma. Ja tässä 2000-luvulla vasta tullut kaikki nämä muut lajit, niitä on meillä tällä hetkellä muistaakseni 10 vai 11. Niin se, että tavallaan sanot, että sulle ei ole välttämättä hyvä bikini fitness, vaan se olisi parempi body fitness-kilpailija tai ehkä wellness fitness-kilpailija. Niin se saattaa kuulostaa monille ja jopa mullekin vähän semmoiselta, että aha, niin kuin, kyllä. Tajun kyllä ne erot, mutta ymmärrän, että kentällä tavallaan ollaan vähän niin kuin, että no mä vaan haluaisin kilpailla. Eikä niistä nyt hirveästi vivahde-eroja ole niin kuin säännössäkään, mutta just se, että se hahmottaminen saattaa olla jo pikkasen hankala juttu, kun taas sitten 100 metriä, 200 metriä, 400 metrin juoksut on ja aidat siihen päälle, niin ne on aivan päiväselviä, että niin kuin jokainen ymmärtää sen, mutta tässä on kyse kehosta, jossa niinku tavallaan on sellainen, niinku se ihanne tavallaan löytyy kuitenkin sun omasta päästä. Ja sitten tuomarilla on taas toisenlainen käsitys. Siellä on 7 tuomaria, kaikkien pitäisi ajatella samalla tavalla, mutta kun ei ajattele, ne on ihmisiä, niin saadaan erilaisia tuloksia. Ne otetaan parhaan ja huonoin ajattelutapa pois ja saadaan 5 keskimääräinen niinku juttu, niin tämä tulos, niin silloin se homma toimii. Mutta etukäteen sitä on vaikea lähteä niinku miettimään, että kuka sopii minnekin. Että se pitää vaan kokeilla. Ja sitten on tietenkin, me ollaan kuitenkin koulutettu, emme ole ihan varma ihan tarkalleen, mutta 200 tällaista valmentajaa, jotka on niin kuin 1-2-tason suorittanut samalla kuin jääkiekossa, yleisurheilussa tai jossain muussakin urheilulajissa, että Vierumäellä tuossa Pajulahdessa, niin heille alkaa pikkuhiljaa nyt selviämään se, että mitä tämä niin on, että 8-9 vuotta ollaan tehty tätä valmennusta, tämmöistä koulutusta. Ja siitä taas kiitos Ville Isolalle, joka on niin kuin tällainen Jyväskylän yliopistosta niin kuin valmistunut ja nyt tekee väitöskirjaa just fitness-aiheesta. Niin hän on tehnyt paljon niin kuin koulutuksen eteen työtä taas, tehnyt tästä jutusta niin kuin virallisempaa. Just näin. Ja alkuperäinen kysymys on nyt tässä vaiheessa on niin kuin tavallaan aivan jossain muualla. Kyllä. Joo, just näin. Mutta sitten toisaalta taas, kun lajin pari koko ajan tulee enemmän sitä porukkaa, niin en mä tiedä, onko se taas haittaakaan, että siellä on sitten niitä sarjoja tavallaan useampia. Että sä voit sitten, kyllä se tekijöitä riittää kumminkin. Kyllä, sitten kun ne kaikki lajitkin on jaettu vielä pituusluokkiin. Niin se on se sellainen viidakko, että meillä on 50 eri tavallaan sitten niin kuin kategoriaa siinä. Että. Joo, just näin. No se mun on pakko kysyä, tämä on varmaan sellainen ikuisuusaihe, tämä kuka on Suomen kovin vaikka
jossain lajissa, niin mikä sun näkemys on, jos ajatellaan fitnessurheilua, niin miesten ja naisten sarjassa, ei ole ihan niin kuin yleisesti Suomen, niin kuin, kaikki kategoriat mukaan luettuna, niin kuka on kovimmat nimet niin kuin tähän asti, mitä on ollut? No varmaan miesten puolella Serko Eliassi, turkulainen men's physique-kilpailija. Hän on voittanut 2 kertaa EM-kilpailut, saanut kaikki mitalit, pronssi, hopea ja kultamitalin niin kuin MM-kilpailussa, että ei Serkon ylittämme kukaan. Sitten meillä on paljon hyviä kilpailuja, jotka ovat tuon maailmanmestaruuden, mutta niin kuin, mä nostan kuitenkin Serkon niin kuin tässä tapauksessa ja sitten kaikki kunnia kaikille maailman ja Euroopan mestareille, mitä meillä on. Mutta en mä pysty niin kuin heistä nimeämään. Kikehän mä tässä on nimennyt, mutta Kike oli ennen meidän toimintaa, mutta ne on 2 semmoista hahmoa ainakin, niin kuin, mitkä on kovasti, niin kuin ainakin minun mielestäni mä nostan hattua havainnollisesti niin kuin tälle L2. Siis mä olisin saattanut jopa valita samat nimet, mä luulen. Ihan sen perusteella, mitä on skeneen seurannut ja plus sun kirjan perusteella, mitä on lukenut. Heidän nimet kumminkin nousi aika paljon esille siellä niin kuin just tässä valossa. Kyllä. Okei, hei, ruvetaan olemaan varmaan aika lopussa. Sen mä kans voisin vielä kysyä, kun nyt on tilaisuus, niin mikä on semmoinen lajin seuraava kehitysaskel, tai mikä se voisi olla? Tuleeko mieleen? En mä osaa sanoa. Vaikea. Jos mä tietäisin tulevaisuuden, niin mä menisin saman tien tilaamaan kaikennäköisiä sähköautoja itselleen. Kyllä. Just nyt taitaa polttomoottorilla vielä. Hyvä, ei lähdetä arvuuttelemaan. Hei, pelataan loppuun vielä vähän jos-peliä. Yes. Meillä on 3 kysymystä teemoilla työ, arki ja maailma. Hei, tässä on lyhyt vastaus ja lyhyt perustelu, että miksi näin. Ootko valmiina? Aina. Loistavaa. Lähdetään liikkeelle työstä. Eli jos nyt perustaisit yrityksen, niin minkä yrityksen perustaisit? En osaa sanoa. Niin paljon kaikkea ympäri tapahtuu. Että... Niin, ja sitten sellainen, että tässä alkaa olla kuitenkin ehtoa puolella elämässä, että jos sellaista intoa ei enää alkaa vetämään mitään 20-30 vuoden projekteja. Kyllä. Ehkä varmaan silleen niin kuin saattaa olla, että kuntosali, mikä on täysin hölmö juttu, niin kuin, mutta silleen, että enkä mä nyt osaa oikeastaan mitään muuta. Niin. Miksi sali on hölmö juttu? No kun niitä on jo niin paljon, niitä on niin hyviä, että mitä annettavaa mulla olisi enää sitten siihen, että siinä mielessä. Mutta jos nyt äkkiä silleen, niin ehkä sitten kuitenkin. Mutta ikinä mä en enää perusta kuntoon. Mulla on jo niitä ollut muutama, niin antaa olla. Kyllä, just näin. Mutta jos joku pitää valita, niin se. No hei, vapaa-aika. Jos huomenna olisi vapaa päivä, niin mitä tekisit? Miten niin jos? Kun huomenna on vapaa päivä, niin mitä teet? Meidän verikokeeseen. Sekin on hyvä. Varmaan samaa, mitä nytkin. Ehkä en olisi tässä podcastissa, mutta niinku, ei mun arki eroa kauheasti työstä, kun mä teen himas duunia. Et mä teen sitä omalla painolla ja aina kun tulee mieleen jotain ja ei siinä ole mitään väliä, että onko se viikonloppu tai viikko tai mikä päivä tahansa tai jouluaatto. Että ei ole mitään sellaista, yrittäjälle mikään ei ole silleen pyhää, että tehdään silloin, kun on tavallaan niin kuin ajatusta ja silloin, kun on virtaa. Ja sitten kun ei ole, niin sitten niin kuin katsotaan telkkaria tai tehdään jotain muuta. Tuo on hyvä asenne ja hyvä niin kuin semmoinen pyrkimys, mihin on hyvä mun mielestä pyrkiäkin. No viimeinen vielä, maailma. Jos saisit matkustaa ajassa mihin tahansa, niin mihin aikaan matkustaisit? Joo, tuo oli älyttömän. Tuo oli paras kysymys tähän saakka. Mä oon ihan varma, että mä haluaisin mennä Jenkkeihin tai sitten niin kuin New Yorkiin, Los Angelesiin tai sitten Lontooseen vuosina 66-71. Silloin tehtiin kaikki maailman paras musiikki, josta niin kuin tavallaan kaikki on niin kuin nykyäänkin vielä riippuu. Ja silloin oli kovimmat bändit, ne saattaa olla vieläkin elossa niin kuin rollarit ja Aerosmith tekee viimeistä niin kuin kiertuettaan kuulemma, mutta niin silloin tehtiin kaikki mun mielestä niin kuin merkittävät niin kuin musiikkijutut, mitkä elää vielä. Ne oli silloin jotain pitkätukkien niin kuin hömpötyksiä, mitkä kuolee hyvin nopeasti. Et kun rock and roll oli 50-luvusta 60-luvun alkuun, niin oli jo vähän hiipumassa päin. Silloin keksittiin vielä niin kuin pikkasen lisää niin kuin särmää tähän touhuun ja silloin tämä lähti niin kuin käsistä, oli kaikki Woodstockit ja tosiaan Beatles oli vielä niin kuin 66 kovassa meiningissä, että silloin oli vielä niin kuin viimeiset kiertueet, niin kuin live-esiintymiset silloin ja Cream, kaikki Jimi Hendrixit ja Janis Joplinit ja vaikka mitä. Se oli kuohuvaa aikaa, silloin oli justiin tämä tällainen niin kuin
mustien tämä oikeustaistelijat, Martin Luther Kingit, Malcolm X, kaikki tällaista. Se oli hyvin, hyvin mielenkiintoista aikaa. Ja mentiin kuuhun, kaikkea tällaista, mä oon onnellinen, että mä oon syntynyt 63 vuonna, koska mä muistan jotain juttuja vielä sieltä niin kuin 60-luvun sellaisia välähdyksiä. Mä muistan sen kuukävelyn tai sen jutun. Me oltiin jostain syystä, isän äitin kanssa oltiin hereillä niin kuin, ja katsottiin sitä. Ja ne vaan sanoi, että tuo on kuussa, mä vaan niin kuin en nyt voinut silleen. Mutta kuitenkin se oli ehkä sellaista aikaa, että mihinkä mä niin kuin, ehkä aika ja paikka tosiaan ehkä joku Lontoon, Los Angeles tai sitten New York. Ehkä Lahti. Silloin mä asun kyllä varmaan Lohjalla silloin. Kyllä. Siis hieno vastaus ja vähän niin kuin, itsekin olet musiikkimiehiä selvästikin, niin musiikki vetäisi vähän puoleensa. Kyllä, se pyörittää maailmaa silti, vaikka sitä monet vaan usko. Että Kyllä. Voi kysyä 70-luvulta Abbelta esimerkiksi tämä Ruotsilta, että ilman Abbaa niin olisi aika niin kuin köyhempää Ruotsin musiikkibisnes, mikä on todella suuri bisnes niin kuin Ruotsille. Siellä on tuottajia kaiken näköistä vaikka mitä. Kyllä. Joo, se on totta, että jokaisessa lajissa tai niin kuin genressä tarvitaan niitä semmoisia uran uurtajia, suunnannäyttäjiä, että se aina johtaa sitten johonkin. Kyllä. Arnold Schwarzenegger tarvittiin kehonrakennukseen, Ingmar Stenmark Ruotsissa ja Björn Borg, niillä on ihan hirveästi kaikki. On meilläkin tietysti omat Jari Kurrit ja Teemu Selänteet, mutta ne ei ole Wayne Gretzkyä kuitenkaan. Kyllä, se on totta. Totta. Hei KP, erittäin paljon kiitos vierailusta. Oli tosi hienoa kuulla fitneksestä ja NFVstä ja päässä vähän lajiin vieläkin enemmän niin kuin mukaan. Kiitos itsellesi. Ja kaikki kuulijat, niin ehdottomasti suosittelen menemään Nordic Fitness Expoon nyt lokakuun 7. ja 8. päivä tutustumaan vähän lajiin ja katselemaan kilpailuja. Kiitos, että kuuntelitte tämän jakson tai katsoitte ja me ollaan taas täällä mikkien ääressä seuraavan kerran. Uskoisin, että aika pian. Kiitos. Lämmin kiitos jakson kuuntelusta. Meidän toiminnasta löydät lisätietoa meidän verkkosivulta lahdentiedepuisto.fi. Löydät meidät myös eri somekanavista Lahden Tiedepuisto nimellä.